Ja terve, täällä NY Boy ja Mr. Polle. Ja en oo mies. joo, ja tässä niin kuin tiedätte Pelinimet on sitten tässä Tankki Onlineissa, että minun videonimi on niinku Mummo Killer, mutta sillä en hyväksy kaverimyyntä, mutta toinen nimi on sitten Killer Terska, ja sillä sitten voin hyväksyä kaverimyyntä. ja minulla saapi tuolla, mikä se oli, XD-Boy 666, XD-Boy tulee isolla ja yhtä. Jota ei kannata edes kysyä. Joo. Ei se on enomes. Olen enomes, ja tunnen kaikki. Joo, menkää työservu, niin me tuun perästä. Eli pelin nimi on Tankki Online. Ja eli XD, eiku siis mikä vitsi, NY Boy kuva, eli minä tässä kuvan. Meillä on niinku silleen, mennäänkö me siinä samaan servuksessa enoksi? Joo, mennään. Okay. Me ollaan kyllä häviänyt ihan sama. Ja hei sitten, jos haluatte kysyä yhtä toista tyyppiä kaveriksi, niin kysykää Leve 14. Se on meidän kaveri. Niin. Sekin pelaa tänne. Eikö se joku lahja? Joo, missä ne on? Missä se on? Täällä tunnelissa. Täällä tässä bunkkerissa. Joo, tuli. Tässä. Joo, se tuossa. Mennään. Vitsi! Ai niin! Ei oo vielä mitään varusteita, eli mitä... Tuossa on Mummo Killeri, katsotkee. Oh no. Mitä vitsiä? Mie kuolin. Sininen killetti. No just, täällä on sinisiä ihan. Elikkä me vasta aloitettiin nää muut tyypit. Elikkä meillä on siksi näin vuonna taas, että kyllä tunnasta tulee. Joo hei killettekö, täällä on hirveesti näitä vastustajia. Joo. Me puoli eka. Täällä on joku katolle. Me on enomiehen takana. Yritän taas sitä spawnia. Yritetään. No jumalakkana on huonoja asseita. Nyt mennään. Missä me kuolin? Mitä niitä tappavut? Vähän niillä hyvää, että joo. Toivottavasti meidän ääni vaan kuuluu. Sanokke, jos ei kuulu tähän kameraan. Siis, täältä koko ajan perästä joku ampuu. Aika surkea. Siis täällä ei ole lippuja. Jos näette Killer Terskan tai Mummo Killerin tai Rump 1 tai XD Boyn tai enomiehen tai sitten tämän New Boy, niin sitten... tähän Rumpiin enää. Rumpi on posittu. Miten niin? Ei pysty, kun tein sen. Ja sitten kun aloitin tää uuden, niin se lähtee suoraan, kun se on semmoinen. Häh? Et mä pysty enää pelaamaan. Miten niin? Muuttuu tää semmoinen silleen, kun aina kun tekee uuden ukon, niin se toinen lähtee. Oikeesti? Oikeesti, miltä? Mikä tarkistaa, tuleeko mulla sitten? Ottakaa sitten. Pitäisikö Seppo? Ja ainakin pystyy vaihtamaan. No ehkä se joku on onnella ja sulla on ehkä parempi onni. Kyllä me pystymme. Ihan varmasti. Ihan totta. Joo, kyllä me pystymme. No shit. Siis nää voittaa koko ajan. No ehkä kun niillä on paremmat varustet ja me
Sais. Kirjaudu vielä mummo killer. No killer. Enomies. Ollaanko samassa servussa? Joo, me tunnen ihan kyllä. Joo, laitas alas samalla. Nyt on hyvä, kun päästään ylös. Pystyy ampumaan tarkkaan. Enomies on tuossa. Ootteko se punaisella? Ei. Ootteko se sinisellä? Olla. Menee enomies, menee. Tässä servussa. Menee. Minä tuun perästä. Endo. Sanokke ootte. Siinä samassa. Tuossa. Tässä. Oh no, minä joudun katolle. Minulla ei näe missään. Painattaa teletistä. Me tuun samaan servuun. What? Vähän on piirittänyt tää hausteen alueen. No niin on. Ei saatana. Sinä mikä olitkaan. Voi niin. No justi, se on piirittänyt ton koko alueen. Niin tehdään silleen, että tehdään se 15 minuutin pidetään alle, koska ei pysty tehdä enemmän. Joo. Koska pitää muuten antaa puhelinmäärä sanoa enemmän. Mä kakkaa. Jää vastaan tuli. Mulla on ainakin 700. Se en saa justiinsa siihen. Mä voisin käydä Karjakesta ostamassa vireepiä. No mie meen. Meikin mä meen tuplakakirhaa ensimmäisellä. Joo, miekin. Heti laittaa kaikki rahaa. Joo, niin miekin. Pitäisikö ostaa tollanen? Tuommoinen Korea multiplayer passi olisi hyvä. Sitten vielä tästä tällainen. Ostatko Korea piltti ja kasvinen joka lähtee? Hei, mikä alusta sinulla on? Mikä? Tai mikä sinulla siinä toisella oli se alusta? Millä Seuratkaa mene eka servuun sinne. Ei kun hei, mikä alusta? Oliko se Titan, millä sinä vetelit Entoa? Ei kun Faspi. Tukkaa servuun saman takia. Meidän puhelu on kestänyt. Missä täällä lukee Faspi? Mistä vaihtaa, että joku sillä kommenteissa sanoo, että vitu helari mene pois? Kenellä? Minulla. En oo miettinyt. Noniin, ja toinen killi heti perään. Jo, eikö? Kolmas killi. Mulla on muuten kovaa nyt. Ui, kymmenen killi rikkoa. Nyt sinä tolkusit. No minutko? Ei me verta. No me emme tule myös missään. Nyt voi tulla. Hei muuten missä sinä oot, Jera? Ei kun. Me on punaisilla. Ai ensin. En päässyt sinisillä. Mitä? No possulla sitä. No possu. Sais. Ai, mulla tulee heti. No mullakin. Minulla on semmonen puu. Se on punainen. Meillä on kestänyt tää kohta 10 minuuttia. Ja sitten tehdäänkö me silleen, että veikkaisin,
Eli... Paska. Ai se oli nykyistä. Oi menpä siihen tikkaan se taksittikaan. Oli ne hyvät. Kummaa puolella sie Jussi oot? Jussi, kun... Oli varmaan se valtaista onkin. Niin on. Onko sulla musta? No niinpä. Minkä värinen tuolla Enofedalla on, mikä vitsi olikaan nimi? Enomies siis. Me menen tällä yötä. Mietään tällä sinne niinku vetelee. Ei tehdä nyt silläkin, että jos osa videosta tekee tämä Nypo ja osa videosta teen minä ja no sille. No jos minä tekisin jonkun videon, niin minun pitäisi ostaa kamaa. En oo sitä äiti. Anteeksi. Että nää ennustat sen sähläillä. Vaan näette tässä jaksossa vain... Jee, mie sain lahjan. Hitto se on siinä nurkan takana tappamassa kaikki. Tietenkin. Kummalla puolella sie Enofeda oot? Minä olen Enomies. Ai ja no kuitenkin, kummalla puolella oot? Voi tappaa kaikki. Oikeesti. No minä tapoin Nypoin. Tapoit. Hyvä. No on enää vaan 2 sekuntia, että ihan hyvä. Itse. On 2. Me tehdään tässä samalla seurulla, mutta eikä vaan vessassa. Joo, lopetetaan tää video tähän. Okay, eli kaikkea tehkää mitä pystytte. Moro!